Ja erittäin hyvää keskiviikkoa kaikille. Miten teille kuuluu? Mulle kuuluu nyt vihdoin ihan jees, elikkä itse asiassa tänään kun mä kuvaan tän, niin on vasta tiistai-ilta, mutta tulee teille nyt keskiviikko, joten hyvää keskiviikkoa. Mut pointti oli se, että sen ihmeellisempiä alkuhöpinöitä selittelemättä, niin mä aion teille kertoa vaan lyhyen tarinan mun kokemuksistani viimeisen viikon sisällä. Ei mitään ihmeellistä, kunhan vaan avaan vähän mitä mun elämässä on tapahtunut. Eli kuten ehkä tiedätte, niin 2 viikkoa sitten keskiviikkona niin alkoi koulut ainakin meillä Keuruulla ja kai lähiseudullakin aika lailla, että sillä viikolla kumminkin alkoi kaikilla koulut, eli silloin keskiviikkona oli meillä, silloin meillä sitten päivä ja mulla oli sitten ensimmäinen päivä lukiossa edessä ja joo, tällä videolla on syy miksi tän nimi on, että niin. Joo, keskiviikko meni ihan jees, siinä tutustuessa lähinnä uusiin luokkatoveriin, ylipäätään uusiin lukiolaisiin. Sitten torstai, perjantai. Siinä ihan perus ekat tunnit jo. Oli niinku siis mulla oli, mä en ikinä oikeastaan pahemmin peruskoulussa tykännyt kuviksesta enkä liikunnasta, mut molemmat oli nyt jostain syystä niin tosi jees, siis mä halusin vaan uudestaan kuviksen ja liikunnan tunnille ja mä en tiedä miksi oli niin jees, kun niinku se oli yläasteella taas, niin peruskoulussa niinku ei, en tykännyt ollenkaan. Maanantaina mulla oli erittäin väsynyt olo, mä menin sit perhana, nukuinko mä näin huonosti ja no sit maanantaina kun menin illalla nukkumaan, niin nyt mennään vähän aikaisemmin nukkumaan ja mä kerrankin oikeesti menin. Tiedätte, se ei onnistu ikinä, mut onnistui tällä kertaa. Mä menin maanantaina aikaisemmin nukkumaan ja tiistaina sit mä meninkin vasta 1:30, jos mä sain nukkua pitkään ja heräsin sit ihan rauhassa. Siitä joskus 10 jälkeen. Mä olin sitten nukkunut oikeesti niinku lähemmäksi 12 tuntia ja aamulla oli vielä oli tosi väsynyt olo. Mut joo, tästä se menee ohi te. No joo. Siinä menikin hetkeksi aikaa ohite, mut sit matikan tunnilla yhden aikaa, niin sit alkoi kauhean väsymys. Mä olin niinku oikeesti, mä olin näin lähellä nukahtaa siihen Levin viereen, niin se Levi voi todistaa. Mä olin niinku ihan kujalla. Mä olin, et voi vitsit kun väsyttää, mä haluan kotiin nukkumaan. Mulla ei ole ikinä semmoista, ei niinku ikinä. Mä tulin kotiin ja perhana kun vähän väsyttää, että mikäköhän nyt on. Pitäisikö mun mitata kuume ihan? Kuume oli tosiaan 37,2 ja hyppäsin sit tohon sohvalle peiton alle ja otin vähän kaakauta ja aloin katsoa Stranger Thingsia Netflixistä. On muuten tosi hyvä sarja, kannattaa katsoa. Ja siinä kattelin sitten 1 tunnin 2. Vitsi, nyt on vielä huonompi olla kuin aikaisemmin. Ja mittasin uudestaan ja 37,7. Että okei, sitä siis on kuumetta. Että ei varmaan sit huomenna mennä kouluun. Et voi harmi, mä olin niinku... Mua harmitti niin kun mä en päässyt kouluun, siis mä en ymmärrä mistä tää tuli, mutta mua nyt niin harmittaa, kun mä en päässyt kouluun. Mä olisin niin halunnut kouluun, että okei, joo, ei voi mitään, no. Seuraavaa päivää sit odotellessa nukuin yön siinä ihan jees, aamulla herään 38,8, aha, okei. Tässä onkin vähän enemmän sit kuumetta, no joo, ei siinä päivä menee, ilta, päivä ja ilta ja korkeimmillaan kuume käy sillä 38 tuntumas, joo. Illalla nukkumaan 38 tuntumas, lääkettä naamaan ja unille. Ja aamulla yöllä herään ihan kauhean. Voi vitsi, mikäköhän mun olo on. Mikäköhän on kuume. Ei ollut kuumemittaria lähistöllä, mutta jaa, ei kai sitten. Sitten koitin alkaa nukkumaan uudestaan ja pikkuhiljaa sain untakin. Aamulla heräsin, joo, nyt kyllä mittaan kuumeen. 39,2. Aha. No siitä sitten lääkettä naamaan ja joo, sitten se meni sitten ohita ja päivällä taas nousi uudestaan sitten 3 pintaa ja oli vaan, että okei, joo, uudestaan 39,2, no mikäs tässä. Lääkettä naamaa, menee tunti, kuume nousee 39,6. Menee toinen tunti 39,7. Mikä on, miksei lääke toimi. Sitten se alkoi vihdoin toimimaan, sitten tippui taas nytkin 38,5 ja sitten se oli siellä pari tuntia ja sitten tulee ilta taas ja sama juttu, 39,5 varmaankin ja joo, lääkettä nekkuun siitä. Taas menee pari tuntia ennen kuin se vaikuttaa ja okei, sitten nukutaan, nukuin muuten sen yön muistaakseni tosi huonosti. Ei, se ei ollut se huonoin. Sitten sitä aamulla, joo, samanlainen kuvio seuraavana päivänä, eli perjantaina sitten, että okei, että
39 ja jotain ja kuumetta menee pari tuntia. Sit kun se ei siitä kuume mihinkään lähtenyt perjantainakaan vielä, miettii, että oliko se perjantai, me käytiin siellä TK:ssa? Joo. No sit perjantaina siinä iltapäivällä katsottiin, että joo, et okei, kuume ei nyt lähde mihinkään, että se on koko ajan 39 päällä, että se nyt ei laske lääkkeellä. Lääkkeetkin niinku toimii erittäin hitaasti, mutta se ei laske niinku kunnolla oikeastaan. Et okei, käydään TK:ssa ja vielä muistan ennen kuin mentiin terveyskeskukseen, niin olin vielä äitille ja iskelle molemmille silleen, että eikä ne ota sitä suusta sitä näytettä. Et kun multa ei siis, jos mulle yrittää laittaa sitä puutikkua, niin kuin mä vaan en yhtään, mulle tulee kauhea oksennusrefleksi niin kuin saman tien. Niin kuin. No sit kun mentiin sinne, niin ensimmäinen asia, että joo, katsotaan sun suuhun. Kyllä tuolla jotain näyttää sit olevan, että mitä ottaa sieltä näyte? Jaa. Vai että sun pitäis näyte ottaa? No voi harmi, sä ettei sitä saada siltä millään. Siinä nyt koitettiin ottaa sitä muutama minuutti, ei sitä saatu. Sit se vaan otti tosta sormen päästä sen arvon, kyllä te tiedätte, mä en nimittäin tiedä. Ja sit se käsitteli sen ja oli kattonut mun suuhun sitten se kunnon lääkäri. Sitten se oli vielä hyvä ennen kuin se sanoi mitään muuta, niin se oli vaan silleen, että onko ollut pojalla aiemmin angiina? Angiina? Täh? Onks mulla angiina? Siis kun mulla ei ollut sattunut mihinkään muualle, mutta kun tiedätkö päähän sen kuumeen takia tai jonnekin rajoihin, koska se kuume oli kumminkin 39, lähemmäksi 40, niin joo, sulla olisi niinku angiina. Aha, mitä ei tuntunut missään, mutta ei sillä, että se haittais mua. Siis parempi vaan, että ei tunnu missään, mutta se, että mulla on angiina, niin se oli jotenkin, jaa. Se ei ollut vielä varmaan, eli silleen, että joo, siellä on todennäköisesti angiina tai mononukleosi tai joku vastaava. Että me epäillään angiinaa, että annetaan sulle siihen antibiootti ja jos kuume ei laske maanantaihin mennessä, niin sitten mennään labraan ja katsotaan sitten eteenpäin, että mikä se voisi olla. Siinä sitten kotia, jaha, antibioottia vannekkuun sitten. Tai penisilliiniä siis virallisesti ottaen. Nekkuun joka aamu, ilta, lisää lääkettä, 4 lääkettä esimerkiksi mulla on joka ilta otettavana tai oli siinä. Ja sit siinä kuumeet jatko 3-9 perjantai-illan, lauantain, sunnuntai-aamun, maanantai-aamun, oli vielä kuumetta. Mut sit maanantai-iltapäivällä ei enää tullu. Eli maanantaihin loppukuume. Tänään on tosiaan tiistai, tänään ei ollut yhtään kuumetta, vaan mä päässyt tänään niinku vihdoin jalkeille. Ja niinku siis okei, nyt jos mennään tähän niin kuin itse tavallaan pointtiin tämän tarinan jälkeen. Elikkä mä oon ollut nyt käytännössä viikon pois koulusta. Mulla ei ole mitään hajua, mitä koulussa on tapahtunut. Mulla ei ole mitään hajua, niin kuin, mitä siellä on opiskeltu. Mulla on niin kuin, okei, mulla ei tällä hetkellä kursseina muuta kuin kemia, matikka, psykologia ja enkku. Että sinänsä ei niin kuin pahat aineet ollenkaan. Se matikka nyt on ehkä vähän silleen, juu, ollut tossa nyt 3-12 tuntia pois. Mitäköhän sitä sitten? Kyllä pitäisi päästä mukaan, mutta se voi olla jotenkin ongelmallista päästä mukaan niin kuin viikon poissaolon jälkeen. Mä onnellinen, että mä en ollut pidempään kuin viikon pois. Jos mä olisin ollut jonkun 2 viikkoa pois, niin ei herran jumala, sitten olisi tullut mitään. Niin kuin ihan oikeesti sos. Mut joo, siitä oli sitten tosiaan viikon kestävä kuume. Voin sanoa, että se ei ollut kovin kivaa, koska niinku mä pelkästään jo se keskiviikko vielä meni silleen, okei, tää on ihan fine, että okei, vähän on kuumetta, joo. Mut sit kun se niinku alkoi olemaan, mä vielä totuin sen 39, se ei edes tuntunut enää missään, se 39 kuume. Lähemmäksi 40. Se ei edes tuntunut enää missään, mut se alkoi pikkuhiljaa olemaan silleen, että please, päästäkää ulos, nytkin tuolla hieno auringonlasku. Ja niinku koko viikon oikeastaan ollut jotain hienoa kuvattavaa, mut mä en sano mennä ulos, en, niinku siis kuinka paljon voi harmittaa se, ettei pääse A kouluun tai B ulos? Siis niinku mä olin vaan viikon kipeänä, mut silti mä aloin niinku arvostaa sitä, että mä pääsen kouluun ja ulos. Niinku se vaan jotenkin, mä en tiedä. Ihan outoa, et niinku mut nyt kiva, kun mulla on tosiaan tossa viikon muistiinpanot ja viikon läksyt, niin tekee misen alla.
Että jee. Jee jee. Onnee mulle. Että tälleen niinku, tälleen lähti tää hyvin tää lukiokäynti. Että tähän alkuun niinku, alkuun heti tämmönen angina. Mä oon pelottu, että se alkaa tuntumaan tuolla kurkussa, koska se ei vieläkään oikeastaan tunnu. Se nyt vähän huomaa, että siellä on jo jotain. Että niinku pikkuhiljaa alkaa huomaa, että ei oo ihan niinku normaali. Elikkä tämmönen mukava koulujen aloitus mulla nyt on ollut. Elikkä henkilökohtaiset kuumeennätykset rikottu. 39.9 oli se niinku top. Et sinne päästiin ja... Voin sanoa, että se ei enää tuntunut edes. Mä olin vaan niinku, että jaa, onko mulla niin paljon kuumetta? Aha, siinäpähän on. Okei. Okay. Et mä olin niinku ihan fine with that. Mut joo. Meikälän oli VV. Tän videon parista oli tämmönen tylsä tämmönen mitä mulle kuuluu video, mutta YouTubettajahan tekee mitä hän haluaa hänen kanavallaan ja mä oon tosi aika innoissani, niin mulla on tuollassa pari siistiä juttua todennäköisesti tässä alkusyksyn aikana vieläpä. Päästään vähän tekemään siistejä juttuja ja kaikkea. Mutta meikäläinen oli VV, meikäläisellä ei oo enää kuumetta. Mä pääsen kouluun huomenna. Jes, ette usko kuinka paljon mä oon oottanut sitä. Pääsin näkemään taas kaverit ja pääsin opiskelemaan ihanaa. Ja ei mulla muuta, mikään oli VV. Nähdään ensi videossa. Pitäkää itteni kovana siihen asti. Ciao.